Jos olet yli 70-vuotias mies ja kroppa ei tunnu ihan niin notkealta kuin aikaisemmin, ja mielessä on saattanut joskus käydä vaikka ajatus, että pitäisiköhän sitä joskus vaikka venytelläkin, niin tämä 10 minuutin äijätreeni ja liikkuvuusrutiini on tehty sinua varten. Tässä rutiinissa me harjoitellaan istuen, ei tehdä mitään pitkiä venytyksiä hankalissa asennoissa, vaan haetaan ennemmin liikettä koko kropalle. Joten tässä pärjää mukana hyvin myös hieman jäykempikin äijä. Nämä liikkeet voi olla hyvä tehdä vaikka pihahommien tai kävelylenkin jälkeen, jolloin kropassa on hieman lämpöä, mutta voit tehdä nämä hyvin myös ihan omana harjoituksenaan. Tervetuloa mukaan! Tule istumaan tuoli etureunalle, ota ryhdikäs asento ja aloitetaan liikkuvuusrutiinia nyrkkeilyn kanssa. Vuorotahtiin lähdet sieltä eteen iskemään suoria lyöntejä. Verrytellään vähän hartiaseutua sieltä lapaluita liikkeelle. Hyvä. Päästä kädet sinne rennoksi. Ravisuttele hieman. Seuraavaksi otetaan sormet ristiin ja työnnät kämmenpohjia eteenpäin. Samalla pyöristä selkää ja tuo leukaa lähemmäs rintaa. Uudelleen ojenna selkä suoraksi, tuo kädet sinne rinnan eteen. Työnnä kämmenpohjia eteenpäin, selän pyöristys ja ojennus. Uudelleen työnnä kämmenpohjia eteen, leuka rintaan, selkä pyöristyy ja sieltä ylös. Vielä 2 kertaa. Ja ojennus. Ja viimeinen. Työnnä kämmenpohjia eteenpäin ja sieltä ojenna selkä suoraksi. Päästä kädet roikkumaan sivulle. Seuraavassa liikkeessä viedään käsiä taakse, ojenna sormet suoraksi ja sitten tuot kädet tänne eteen. Ja uudelleen vienti taakse, kädet sormet suoraksi ja takaisin eteen. Samalla rutistat kevyesti lapaluita yhteen ja olkapäitä taaksepäin. Saadaan venytystä rinta kehän etupuolelle, hyvä, ja sitten rennoksi. Tuo uudelleen sormet ristiin ja viedään kädet tuonne niskan taakse. Jos et saa käsiä ihan niskan taakse, voit tuoda kädet tänne olkapäiden päälle. Täältä tuodaan kyynärpäitä yhteen ja avataan sivulle auki. Samalla kun kyynärpäät tulee yhteen, voit taas hakea pientä pyöreyttä sinne yläselkään. Eli kumarrus eteen ja takaisin auki. Kumarrus ja auki. Sama liike niin, että kädet on siinä olkapäillä. Silloin ne kyynärpäät ehkä tulee vähän helpommin siihen yhteen. Ja avaus. Yhteen. Ja avaus. Ja sitten päästät kädet rennoksi. Taas välissä hieman ravisutellaan. Tuo kädet sinne syliin ja pyöräytä hartioita taaksepäin. Seuraavaksi siirrä jalkoja hieman auki. Sieltä lähdetään kurottamaan suoraan alaspäin. Käsillä nilkkojen sisäsyrjään ja takaisin ylös. Mene siihen syvyyteen, mikä tuntuu selässä hyvältä ja miten lonkat antaa siitä myöden. Eli suoraan taivutus eteenpäin ja takaisin ylös. Eteen ja ylös. Jos voit mennä niin, että saat kämmeniä sinne ihan lattiaan saakka, niin sekin sopii. Mutta riittää se, että kädet tulee sinne nilkkojen korkeudelle, sormenpäät ehkä sinne lattiaan saakka. Vielä kerran näin. Hyvä. Sitten sama kurotus, mutta ristiin. Haetaan selkärangalle hieman kiertoa. Kurotus sinne vastakkaiseen säären alaosaan. Kurotus ja aina muistat ojentaa selän suoraksi siinä välissä. Kurotus ja ojennus. Vielä kerran kurotus. Hyvä. Ojenna selkä suoraksi. Tuo jalkoja hieman lähemmäs toisiaan. Seuraavaksi haetaan pohkeille ja takareisille venytystä. Ojenna jalka suoraksi, kantapää lattian, vedät nilkkaa koukkuun ja sieltä taivutat eteenpäin. Tunne venytys pohkeessa ja takareidessä.
pysähdytään hetkeksi ja sieltä takaisin ojennus suoraksi. Jalka takaisin toisen viereen ja sitten toinen puoli. Taivutus eteen, kun tunnet sen venytyksen pohkeessa ja takareidessä, niin pysähdyt hetkeksi aikaa ja sitten ojennetaan suoraksi. Voit jatkaa siitä omaan tahtiin, taivutus sinne eteen, tunnet venytyksen ja sitten sieltä takaisin ylös. Tehdään muutamia kertoja vielä kummallekin puolelle. Hyvä. Ja takaisin ylös. Ja toinen puoli. Ja ylös. Ja vielä viimeinen kerta. Hyvä. Jalat takaisin sinne vierekkäin. Voit vähän ravisutella välissä. Seuraavassa liikkeessä sitten haetaan lonkille liikkuvuutta. Nostetaan toinen jalka toisen jalan päälle. Nyt on tavoitteena, että saataisiin se nilkka siihen polven päälle. Polvi osoittaa vähän sinne ulospäin. Eli tässä asennossa pidetään hetken aikaa. Ojenna selkää suoremmaksi ja työnnät ristiselkää sieltä ryhdikkäämmäksi. Pieni pito tässä ja sitten takaisin alas. Ja toinen puoli. Nosto sinne ylös, voit auttaa käsillä jos tarvitsee ja tässä pieni pito. Tavoitteena olisi saada se venytys siellä pakaralihaksessa tuntumaan ja myös harjoittaa tuota lonkan liikkuvuutta. Ojenna selkää suoraksi ja sitten palautetaan takaisin alas. Samalla tavalla kuin edellisiäkin liikkeitä. Pysytään hetken aikaa siinä venytyksessä ja sitten palautetaan takaisin. Tehdään 3 kertaa kummallekin jalalle tämä liike. Hyvä. Ja sieltä nosto. Tämä oli toinen kerta. Ja laske takaisin alas. Ja toinen puoli. Ja alas. Ja vielä viimeinen kerta. Pieni pito siinä venytyksessä. Hyvä. Ja sitten takaisin alas. Hieman voit taputella ja ravisutella jalkoja taas tässä välissä. Sitten tämä liikkuvuusrutiinin viimeisissä liikkeissä me käännytään sivuttaissuuntaan tässä tuolissa. Eli toinen jalka jää sinne tuolin ulkoreunalle. Ota kädellä kiinni sieltä tuolin selkänojasta. Ja sieltä liuutat jalkaa taaksepäin. Reisi voi tulla suorassa linjassa tästä alaspäin tai mennä vähän taaksepäin. Kumpi tuntuu lonkassa hyvältä. Ja siinä otat tukea sieltä selkänojasta. Voit tarvittaessa vähän nojata enemmän sinne selkänojan puoleen, että on semmoinen tasapainoinen asento. Tästä nostetaan kättä etukautta ylöspäin. Pyri pitämään selän asento samana, eli selkä ei notkistu, vaan selkä pysyy samassa asennossa. Käsi nousee etukautta ylös. Mieluiten olkavarsi lähelle sinne korvaa. Ja sitten palautat takaisin käden alas. Ja uudelleen nosto ylös. Kiinnitä huomiota selän asentoon, se ei lähde notkistumaan. Venytyksen pitäisi tuntua siellä lonkan etupuolella, etureiden lihaksissa ehkäpä. Samalla tulee olkapäälle liikettä haettua. Hyvä. Ja käsi takaisin alas. Vielä kerran. Nosto. Ja takaisin alas. Nyt voit tuoda jalkaa hieman tänne eteenpäin. Hae tukeva asento siitä tuolista ja seuraavaksi tehdään vartalon kierto. Eli ensin selkä suorana ja sitten käännyt sinne tuolin selkänojaan niin, että otat kummallakin kädellä kiinni tuolin selkänojasta. Ja pysytään siinä asennossa hetken aikaa. Hyvä. Ja palautus. Käännytään toiseen suuntaan. Sieltä haet taas sen asennon siinä tuolin reunalla. Liuutat jalkaa sinne taaksepäin, mikä kohta tuntuu sopivalta. Pidät kiinni tuolin selkänojasta, että tasapaino säilyy. Ja sieltä nostetaan kättä etukautta ylös, peukalo johtaa liikettä. Ja pyrit pitämään sen selkärangan samassa asennossa, ettei se lähde notkistumaan tuolta ristiselästä ja palauta käsi takaisin alas. Jos käsi ei nouse ihan sinne ylös saakka, että olkavarsi tulee sinne korvaan kiinni, niin siihen saakka, mihin se käsi kivuttomasti nousee. Eli ei väkisin kipua vasten väännetä sitä kättä sinne ylös, vaan jätät sen käden siihen kohtaan, mihin se kivuttomasti hyvin tulee. Vielä kerran nosto.
Hyvä, palauta käsi alas. Taas voit tuoda vähän, palauttaa jalkaa eteenpäin, otetaan se pois siitä venytyksestä ja sitten selkä suorana ja kierto sinne tuolin selkänojaan päin. Ota kummallakin kädellä kiinni sieltä tuolin selkänojasta ja siinä hengittelet rauhallisesti sisään ja ulos. Hyvä. Ja sieltä palautus takaisin keskelle, käännyt ympäri, tuo jalat sinne eteen, ravisutellaan jalkoja, taputellaan sieltä. Näin. Siitä tuli valmista meidän 10 minuutin kestoisesta äijätreenien liikkuvuusrutiinista. Tästä sivusta löydät äijätreenien soittolistan, mistä löydät muutkin harjoitukset. Kiitos kun olit mukana. Moikka!